No niin, morjesta teille kaikille. Se olisi kuitenkin taas jälleen uuden videon parissa. Tänään pelataan tätä kaikkien suosimaa. Mitä helvettiä? Terve. No niin, Jätit terve. soittopyynnön. Seppo, eikö niin? Seppo. Yes, Joo, it's Seppo. Leppo puhelin. Mahtavaa. Minä Okei, otan. mä en tiedä, sä tarvit tutorialia. Mä selittelen itse kaikki. Mikä sattuu. Okei, no napit vois ehkä olla, mutta... Okei, niin nyt alkaa vituttaa jo, mutta... Joo, niin... Uusi pelisarja ja toivottavasti tykkäätte tästä ja... Mitäs muuta? En mä tiedä, tää on itse ihan vittu hyvä peli kaikkien mielestä, niin pelataan nyt sit tätä. Mitäs mä nyt keksisin tehdä? Voisin vähän tätä testailla, mutta... Okei. Nyt tossa eka projekti. Mä en tiedä millä mä rikon ton ampiaispesä. Mä en tiedä yhtään millä mä rikon sen. Mä katson nyt hetken... Tänään napit on niin outoja. Jääkaira. Ja siis tää jääkaira, nyt mä niinku oon ymmärtänyt miksi tää on tää jääkaira tässä. Ja se on niinku sen takia, että... Tiedätkö sä... Liikkejä, että tässä tulee olemaan talvi. Koska mistä se muuten olisi jääkaira. Täällä on virvelit ja systeemit, menee koko kalaa ja... Tällä lailla. Craft, mitä tää meinaa? What? Okei, mä en halua craftaa. Mutta pitää miettiä millä mä rikon oikeesti se... Onko mä tätä? What? Mistä kuuluu tämmönen hirveä ääni? Nää napit on niin outoja oikeesti. Ja tässä mä sprayaan tota. Jos tää toimii tälleen, mä et oo sanonut, että mä en tiedä. Ai! Niin, tää on niin realistinen, että tässä pitää ottaa korkiin pois. Mä en tiedä, se toimii oikeesti ehkä. Se toimii oikeesti. Silläkin toimii. What? Oi, se toimi noin etsillä. Mä olin ihan varma, että mä nyt sitä ekalla saan. Mä nyt vittu niin viisas oon, mutta näköjään on. Sitten pitää vielä rikkoa jollakin. No katsotaan millä me se rikotaan nyt. Okei, mä olin aika viisas ihminen kerrankin saatan. Okei, mitä me... Mistä napista tää paska nyt irrotetaan? Noin. Ja nyt kakkosta olisiko? Mites tää oikeesti irrotetaan? B on puhelin. C, V... E. E on se lappu, okei. Mun mielestä tääkin on huono, että se pitää pystyä vaan heittämään, tiiäksä täältä. Mutta... Ja sitä ei voi niinku laskea sinne, tästä mä en osaa laskea sitä. Eli mä teen näin. E. Ei kun A, ei sitä syttää käy. What? Miten mulla on kaksi näitä? Otas se nyt pois. Okei, Eestä. Heittää. No niin, nyt mulla olisi tarkoitus käydä vähän kattelee, mitäs mökistä löytyy. Tuo pitää rikkoa tuolta se. Niin, se hauvain tuli. Vittu nyt. Pitäis mun... Mulla ei vittu avaita tähän saatanan kusimökkiin. Voi vittu nyt. Ei saatana tää kirja. Mitä tää kirjoissa on mulla nopeesti? Tää vittua. Ai! Pääsinkö mä tänne? Ai. Kuuluuko tänne niinku päästä edes? Mä en tiedä. Kyllä tänne pitäisi niinku yrittää päästä sieltä. No en tiedä. Niin, se hauvain tuli. Mihin mä oon tosiaan laittanut mun oppaan? Mä haluaisin niinku tietää miten tässä sovelletaan peliin, mutta... Koska tuli vähän probleemia viimeksi oikein, ihan sama. Lähdetään tutkimaan vähän tänne mökkiä. Siis mä tykkään sitä peliä, mikä tässä on niin... Auto. Mitä tällä autolla kuuluu tehdä? Mistä se on vaan pihalla autossa, jolla ei voi kirjaimesti edes liikkua? Kirves. Moottori veneeseen, mato onkin. Ois tässä matoja? On. Ja tää. Marjoja. Mölkky, bensaa. Teippiä, uistimia, virveli, sahaa. Tässä on niin paljon kaikkia itemeitä, että... En mä edes tiedä. Käy saunalla. Käy saunalla. Siis tää on niin... Vittu mä
tykkään tästä pelistä. Tää on niin niinku hienon näköinen tää saunikin. Ei mitään järkeä. Knife. Equip. Vois mä... Mitä täällä voi tehdä? Hyi! Mitä se teki? En tiedä, en halua tiedä. Mitäs sinne knife? Mistä vaan knife äsken lautan? Siinä on saavi. Tulitikku. Katsotaan niinku pitää... Joo, tää on niin ihana tää peli. Okei, se syttyi. Mitä tää... Ei! Lopeta se. Voitko päästä irti sitä? Hei, nyt oikeesti. Mihin sä laitat sen? Laitat taskuus. On aivan mahtavasti. Katsoppa kun mä kuolen. En mä tiedä mitä se on. Sitä mä en tykkää. Näitä voi niinku... se avaimut on tässä toisessa. Okei, mä otetaan solvasta. Bye. Notski. Kahvinkeityn. Sääskimyrkkyä. Mikäs tää on? Tuli tollanen hano. Kitara. Vois mä oikeesti soittaa? Mitä helvettiä? Vois mä soittaa kitara? Okei. Vois mä... Nyt tää sitten... Mistä mä voin vaan rämpyttää? Okei, vittu mä kyllä lähtee. Nyt se on sit siinä. Joo. Päästäisikö me nyt tänne yläkertaan? Ei. Miten tänne pääsee tänne yläkertaan? Vai bugaat mua jotenkin? Kuka nyt rikkoa tuo ampia sen pesä nopea? Mitäs me rikotaan? Kirves on hyvä iten varmaan se. Joo. Sitten pannaan kakkosta. Noin. Hit. Okei. Okay. Mä ylläsin. Miten toi tippuutetaan tuolta? Tikka. Mä legit... Joo. Vittu mä aimbottaan tuolta. Ampiaspesän tuohon. Ei sitten sinne. Lapio. Tikka. Jos mä osun tohon ampiaspesään, niin hajoit se oikeesti. Okei. Bro, se meni ohi. Uusi yritys. What? Siis se... Okei. Musta tuntuu, että se olisi pitänyt voinut kyllä ehkä pikauttaa muutenkin. Mut... Mistä nyt menee? Bye bye! Ehkä ne kuolee ne ampias sinne. Okei, nyt meillä on pesä pois käytöstä. Päästäisikö me nyt sinne ylös? Tää dartti palastimme. Lentää se ihan kivasti. Nytkö tää jätkä uskotaan mennä? No ei vittu usko. Mikä tässä nyt on? Onks tää vaan minä, joka tää bugaa? Se vielä kyykky. Okei. Se tii! Haulikko! Pistetään isukin haulikko nopea sen puolesta. Jos tulee rosvoja, niin ainakin ihan hyvä bonus. Okei, mä en halua ampua tällä. Vittu, lopeta nyt, mä en halua ampua tällä ketään. Tästä tapahtuu vielä hirveetä. No niin, sinne niin. Hei, luodit, älkää nyt. Älkää karakko. Pick up. Älä, okei. Sitten mitäs tää toimii? Jos mä sliippaan tässä. Ai. Sleep for. Eli tästä, joo, tästä pystyy saaveen. Mistä tässä saave? Empty slot. Nyt se on saaveilta. No niin. Siellä. Täältä pystyy saaveen, tässä on meidän telkkaria. Mut nyt kun tässä kiertää tätä naapurusta, kun meillä on nää mökin asiat selvillä. Nyt tästä näin ja näin. Niin, mä oon tuolla käynyt jo, mutta kävis katton täältä. Täälläkin on näköjään joku uri. Tutkitaan vähän tätä mestaa.
Tosiaan mä sanon tehdä mun kaverin kanssa vähän multiplayer. Koska... Onks tää joku tarkoituksellinen rakennus vai miksi tää on vittu bunkkeri, jossa on varmaan joku zombi? Ja mä lähden pois, tää on joku jumpscare. Mä näen sinne naapurille. Naapurille tuo noin. Oho. Ehkä tää menee tää reitti johonkin ainakin, en mä tiedä mistä jos mun tietäisi. Tää vaan näyttää kun vähän ehti sinne, että ois tää nyt on mopolla näin. Kuinka pitkä matka tänne on? Sen legit ottamassa mopolla. No. Nyt näyttää vähän järkeä. Joo niin, nyt täällä ollaan jonkun pihassa. No niin. Täällä on kiikkukeino. Ruohonleikkuri. Miks helvetin on? Tää on lyhyt tää mummo oikeesti. Hei. Kukapa nuori mies sinä oot? Seppo. Seppo. Kukas se sinä oot? Marjatta, Seppo. Ei kerro mitään. Kenen poikia siellä oot? Martikaisen poikia. Martikaisen Kalle. Meillä oli sen pojan kanssa paljon hauskaa ennen vanhaa. No, mitä sinä täällä? No niin, nopee liikki tohon väliin. Kattelen ketä Sepä. täällä järven ympärillä Mulla on on. muuten muutama ongelma tällä mökillä, kun en oo käynyt hetkeä täällä. Voisitko auttaa leikkaamaan ruohon? What's the Mitä reward? sain palkkioksi? Mikä siinä on, kun aina nykynuorison palakkeita vailla? No, ehkä tuolta jotakin löytyy. Aloittelepa niin etin jotakin. Mitä mun piti tehdä? Joo. No niin, Peippuri on tuolla liiterissä. Okei. Vetäs. Okei, mei. Okei, me tultiin vaan katsomaan tänne pelejä. Nyt tuota noin. Joo. Tuota noin niin. Tultiin vaan katsomaan tätä pihaa. Mä nyt ollaan vielä leikkaa nurkut. Ei jätettiin sen leikkaa, mutta... Katsottiin vähän mitä täällä on. Täällä on tämmönen mesta. Okei. Kyllä. Sitten meillä käydä suoraan. Mennään siimettelemään, kun mä kiirehtää sitä alas. Pitäis varmaan käydä siellä kaupassakin jossakin kohtaa. Voitaisiin tässä jokin jaksossa ehkä tutustua tähän peliin vähän ja jokin jaksossa voitaisiin saada kieltää maille pelillä. Resettiä. Okei, mitäs täällä nyt vielä oli? Katsotaan tarkemmin näitä systeemejä. Radio. Joo, en kuuntele tommosta. Kahvinkeitin. Kitara oli. Siis nää on niinku hyviä nää omia. Täällä on kaikki mihin sä katot, niin voi kirjallisesti tehdä. Sitten.
Sauna. Miten tää toimii noita? Pitäis meidän sytyttää tää... Joo, meidän pitäis sitä... Okei. Okei. Jos katsoo tää liiteri vielä kerran. Kertaalleen. Mitä siellä on se? On spreitä. Voitais muuten nyt ihan suoraan hakea noin kaikki muutkin ampiaispesät poistaa. Siellä muun muassa tuolla huussassakin on ampiaispesä. Jos sen olen väärässä. Mitä tääkin poistaa? Tämmösiä pikku remppämuutoksia. Paska! Ai. Tulee päälle mä kuolen noihin. Paska! Lopeta tommonen. Nyt. Ai! Jes, mä sain sinne. Let's go. Paska! Oi, nyt värjätä sen kunnolla. No niin, kaikki hyvin. Ei ole tässä kiissä vielä. On sillä siinä. Okei. Onks tää niinku mikä? En tiedä. Marjoja. Vasara. Virveli. No, pitäisikö tehdä tämmönen pikku... Oi! Kolisee sitä. Tehdä tämmönen pikkunen... Se olisi hyvä grillipiste. Grillipiste. No ei tossa ole niitä. Missä on tää grillipiste? Mitä se oottelee vähän näin? Kyllä tää heittää tälleen voimakasta. Tämä nyt on. No niin. What? On se nyt tosi hyvä. Jankkaappa nyt se dartti. No, ota se, noniin. Millä pidetään tätä sätikkaa, no, ihan ammattilaisesta. Tässä on varmaan joku järkevämpi tapa tipu. Ai, pas. Mitä? Ai jaa, niitä oli sitten ammattilaisia vielä jäljelläkin sitten. Toki. Ne vei kuikkaskaupalla toi. Ai. No niin. Ai, vittu. Ai. Mennäis vielä se vetää, se rauhoittuu. Missä se nyt on? Ai. Sinne niin. Sitten tämmönen dart. Mitäs varmaan huussi tyhjä? What? Lapiolla on niin varmaan. Joo. Vuosi, mikä tää on? Alkoholi. Mä haluan alkoholia. Tää meni melkein ikkuun. Meistä on ikkuista jos mä ei. On kyllä kestävä ikkuna. Ei siinä. Ja tässä tänne jarrakkaa, ei hirveesti kiinnosta. Mistä tippuu? Ja käy sitä vähän tätä mopedia sitten katsotaan vähän. Tehtäis. Käys vähän ajelemassa. Usein. Mitäs moottori? Tosta. Sitten tosta noin käytä ja sitten menoksi. Käys vähän ajelemassa täällä. En tiedä maailman nopea vehenne. Tää on täällä kuuhun mennyt. Oi!
Mä en tiedä yhtään, täällä on joku kauppa. Mä en tiedä yhtään sulta, mihin sulle se lähtee se kauppa, mutta tuolla on jotenkin liikennettä. Lähdetään tänne. Kahdeksaa kymppiä saa isä. Ei mikään nopea peli, mä en tiedä just sen muuta menopelejä. Vähän huono jos ei. On kaistaan jos ei oo niin tulos ainakin. Koita menopelejä. Ja tästä nyt hetki jos ei näe mitään. Tää paikkoja. Onko ne ystävällistä se autojakin vastaan kohta? Varmaan kyllä. Kaikki varmaan lähden väärään tuolla. En tiedä. Sitä summarin kopioi. On siinä summarissa tuo aivokautella se kauan. Fuck. Mä lähdin oikeesti väärään suuntaan. Mä tajusin, että mä lähdin oikeesti väärään suuntaan. Fuck. Fuck. Ei tämmöstä, vaikka nyt tiedä ollenkaan. Nousi. Fuck. Se on tää voi nostaa. Vittu nyt. Hei, katsopa se nyt siitä. Tuolla kuseessa. Meis. Oh fuck. Oh fuck. No niin, nyt se standi onkin päällä. No niin. Kokkola pullo. Ei helvetissä. Saataisiko mitä vielä tässä? Testataan. Niin sanoit sä meet sitä. Mä en oikeesti saa tätä enää ylös. Please, mene. Tää ei mene tästä nyt. Tää on tosi vaan Ei taas nyt tien päähän. Ehkä mä katsoin kerran tiekantaa mitä muita juttuja. Tonne. Tuosta noin. Mene. Ei. Kyllä tosiaan tie. Siihen se tie loppuu. Saatko mistä pääsis ylös? Mahdollisesti. Et sä sitä sinne suuntaan tuu. Tänne näin. What? Olis mä nyt henkinen tästä... Tuli tätä peliä. Tästä lähtee jotakin moottoreita irti, vähän käydä kossa. Pull up. Otas nyt se standikin siihen, noniin. Pull. Tää ei oo pullaamista. Pull. Pull. En mä halua useuttaa, kun tää ei ois muuttunut, niin tää on vaan vaikea ajassa. Musta tuntuu ainakin tästä sekin. Ei, pulla. Kakkosta painetaan nyt ehkä lähtis. Nyt ykköstä. Hei. Nyt taas. Ykköstä. Tulees nyt. Jätkää ei jaksa työntää tuota ylös oikeesti.
Pikkuhiljaa, pikkuhiljaa. Jes. Tuli ihan se sieltä. Fuck oikeesti. Mistä nyt sit tulee taas? Tuo se näyttää olevan se paikka. Nytkö se sitten meni vaan tolleen kiinni? Totta tää oikeesti. Ehkä se käynnistyy. Joo. Tuosta tuonne. Noin. Nytkö? Oh niin, no sitten lähdetään jatkaa. Ei tullut mitään. Tää ei vissi oo vielä meidän. Ei oo toisen kohdalla, ei oo mikä se on tullut. Tässä on menossa. Break, rauhoilla. Ihan hyvät jarrut tuli ehkä se. Ei siinä. Tästähän missä se on. Näin. Näin. Onko se aurinko kulkee? No niin. En mä tiedä, koittaa varmaan ehkä nyt lopetella video. Pistetään tähän viimeiset. Tää sormi jaksaisi liikuttaa tottu juuru. Minkään missä tää ei jaksaisi liikuttaa tottu juuru. Voitais nyt soittaa sitä kitaraa. Noin. 30 sekunnin välein 1. Se on ihan hyvä biisi semmonen. Mä en haluttu istua tässä. Noin, mutta joo. Toh. Nyt irrota sitä kitarasta ja heität se sinne. No niin. Ai, mitä tapahtuu? No niin, kiitos, että katsotte videosta. Mä että tykkäis. Jätetty vielä tekelle. Tai tilanne. Siis kuinka täällä. Ja minä nähdään seuraavassa videossa. Se olisi... Moi moi. Ja...